Valo! Missä valo? Valo? Missä on valo tässä? Täällä haisee. Voi paska. Vähän se paskaa. Se oikeesti. Vittu oli toinen kerta tällä viikolla. Toinen kerta tänään. Ja kaikki huutaa Ollia. 1, 2, 3. GG mei! Haluatko paskapaperi? Ei vittu! Ei oo todella. Ei saatana, ottakaa jo kuva jo. Otit se video? Mutta se otti sen videolla. Outi. Anteeksi. Olli. Tuliko homma? Vitu heikko suoritus. Tuliko tämä yllätyksenä? Ai niin, Limska meni enää. Ei se kotona näin. Paksu suppilan kautta. Oliko hapokasta? No nyt on aika hapokasta, kun meni Limskaan enää. Outi. Se on ihan perseestä. Jee. Nyt on hauskaa. Nyt tää loppuu tällaiseen. Juu, peilat